Morjesta. Taas oltais punton kimpussa. Nyt säättäis pyörien kulmia. Joo, eli tää tee se itsemiehen säätö on periaatteessa vaan 2 tuommoista narua tolppien välissä. Samalla etäisyydellä toisistaan. Eli no, eipä tässä nyt se enempää ole. Mulla on taas 2 narua suorassa. Tällä lailla. Ja ne on samalla etäisyydellä toisistaan. Täällä on semmonen 184 takana. Ja saman verran täällä eessä. Ja nämä narut on tietty sitten keskitetty noiden vanteiden keskelle, että ne on oikealla etäisyydellä noista vanteista. Tai mä näistä keskikupeista ne mittasin. Tässä kävi nyt semmonen jännä homma. Eli mä vaihoin tähän autoon alatukivarret ja sitten tuo alustasarja vaihoin myöskin. Tänne näin. Ja mä en oikein nyt ymmärrä, että miten on mahdollista, mutta raiden väli on nyt eri kuin mitä oli aikaisemmin, kun mä tein tämän mittauksen. Eli mulla on nyt ero raiden välissä ees ja takana 20 milliä. Ja jos mä nyt oikein muista, niin se oli ennen 10 milliä. Eli mä en oikein ymmärrä, että miten tuo edes on mahdollista. Onko nuo alatukivaarat jotenkin niinku erilaiset? Vai mikä ihmeongelma siellä on? Tää ei niinku oo. Tai onko nuo etutukivaarat tosiaan vaan erilaiset, mitkä sillä oli? Vai onko ne jotenkin eri kulmassa nyt, miten ne oli aikaisemmin? En oikein tiedä. No, mutta nyt se ero on niin, että mun piti pistää tänne taakse 10 milliä. Tarkistetaanpas nytte. Eli täällä on 82 ja täällä on 72. Ja nämä narut tässä on täysin suorassa. Tai no millin tarkkuudella aika lailla suorassa. Ja ennen tämä ero oli se 5 milliä per puoli. Nyt se on 10 milliä per puoli. Eikö tää on niinku erittäin mystinen homma. Mä laitoin eka tän mun niiden vanhojen speksien perusteella nuo narut. Ja nehän oli ihan väärin. 95. ...85. Aika niinku mielenkiintoinen homma, että miten se on pystynyt muuttua jopa sen 10. Tää on niinku leventynyt eestä 10 milliä. Ja itse asiassa sen kyllä huomaakin nyt. Mä ymmärrän, miten tuo on mahdollista. Eikä mulla nämä vanteet tulee nyt vähätä kori ulkopuolelle. Ja ennen nämä oli niinku sisäpuolella. Aika mielenkiintoinen homma. Niin tosiaan mä haluan tässä nyt tarkistaa sen aurauksen tuo takaa, että minkä verran siellä on aurausta. Ja sittenhän mä säädin tänne ne, että mä sain nuo suurin piirtein 0 kamperia. Nää eturenkaat, etupyörät, niin mä tänne tein lisää uraa. Tuonne, säätöurauta tuonne iskarin tolppaan. Eli mä säädän täältä säädän suuntaukset eestä kohilleen.
Mä nyt tein sen silmämääräisesti, mutta sillä rattikin nyt vinos vähän, että ei se nyt ihan kohdillaan oo. Ja takaa mä haluaisin tämän homman mitata. Eikä miten paljon täällä on eroa nyt ees ja takana. Täällä on 2,3 ja täällä on tarkennan 2,5. Sellainen 2 milliä. Se on vaan mun mielestä ihan speksien mukainenkin se 2 milliä vielä. Mitäs täällä on? 3,5. 3,9. Täällä on melkein puolet enemmän varmaan. Aika mielenkiintoista. Eikä takanahan täällä kuuluu aurata. Noin, mutta tällä on aurausta jotenkin vähän aika paljonkin enemmän kuin toisella puolella. Toinen puoli on käytännössä spekseistua, mutta tämä ei ole. Joo, mielenkiintoista. Mä voin pistää tähän vaikka näkyviin niitä, mitä täällä kuuluisi olla. Nuo kulmat siis. Jos jotakuta kiinnostaa. Eihän tämä kyllä ihan niinku tarkka mittaustoimenpide tämä on. Mutta joku 2,55. 2,6. Tämä olisi ihan hyvä tämä puoli. Olisi riittävän hyvä, mutta tämä puoli varmaan täällä on sitten pielessä. Katsotaanpas. Joo, sinne näkee hetikin, että se on pielessä jo. Täällä on 1,2. Ja mitäs täällä on? No. 1,65 tai jotain semmoista. Joo, tää on aika huomattavastikin pielessä näköjään tää puoli. Toinen puoli on hyvä. No, aika hyvin mä sain tää silmämääräisesti kohille. Joo, elikkä niitten ohjearvojen mukaan mun pitäisi saada nämä eestä millin tarkasti suoraan. Eikä saa olla joko haritusta tai aurausta, että ei ole väliä. Et saa olla kumpaan suuntaan vaan. Ja takana meillä pitää olla aurausta. Se kai vaikuttaa vähän siihen ohjautuvuuteen sun muuta. Ja ettei lähde hakemaan niin helposti ja sun muuta semmoista. Mutta näitähän ei pysty säätämään muuta kuin prikoilla takaa. Ja nämä oli kyllä aika lähellä ohjearvoja, että mä en tiedä teinkö mä näille mitään. Eli jos miettii vaikka, että jos on 1 milli, niin se on noin 0,1 astetta. No se on aika kaukana todellisuudesta, mutta se on aika hyvä niin kuin tommonen ohjearvo kumminkin. Eikä 1 milli, 0,1 astetta. Mun pitäisi kyllä oikeasti hommaa tänne joku makuualusta. Nytkin vaan tuosta jotain puulevyä käytä, ettei vaatteet ihan sotkea. Joo. Joo, sitten vaan tyylillä testaa ja tiedä. Minkä verran sitä pitää nyt säätää sitten. Ehkä mä saada tätä täältä vähän se ulospäin. Raidetangon päätä. Nyt sieltä jonkun verran sieltä. Riittäisikö tuo? Joo, ja katsotaanpas. Menikö se yhtään lähelle? Mitä se näyttää? 1,7. Ja täällä meillä on 1, aika alla 7. No joo, se on aika hyvä. Kääntyyköhän meillä miten paljon ratti.
Tää oli käytännössä suorassa viimeksi. Täällä on 1 piste, 2,3, mitä siinä oli? 2,4. 2,35 ehkä mentiin. No se ratti muka kääntynyt. Nyt tää näyttäisi, tätä pitäisi kans säätää siitä. Tää on 2,4. Tää on 2,5. Joo, no mä en tiedä, onko se kääntynyt sitä. Se ratti vai oliko tossa milliheitto? No periaatteessa tuo milli ei enää haittaa mitään. Saako taas ovi auki, kun tässä on nuo narut. Just ja just. Eikö on se varmaan ihan hyvä. No joo. Nyt. Osuus 3. kerta jo kohille. Mitä se näyttää? 22. 22. No niin. Yes. Elikkä ne ois nyt siinä tässä nää eestä. Ja taakse mä nyt en tee mitään. Elikkä mä sain eestä nää säädettyä nyt aivan spekseihin. Ja takana nyt tuo puoli. Täällä on pikkasen liikaa aurausta. Mä voin pistää ne mun lopulliset mittaukset tähän nyt näkyviin, niin näette, että miten lähellä nämä nyt on nämä arvot, niitä ohjearvoja. Niin, ja mä voin pistää näistä pukeista linki 3 tonnin. En nyt tiedä, että kestäisikö nämä välttämättä 3 tonnia. Ne oli aika kevyet ja ohkaista materiaalia, mutta ihan hyvä, kun alle 10 € kappaleen maksoi AliExpressistä. Mä voin pistää näistä linkin myös sinne, niin jos on tämmöiselle tarvetta. Ainakin tähän käyttöön toimii erittäinkin hyvin. No joo, ihan hyvinhän saatiin nuo kulmat tonne säädettyä. Eli ainoastaan punaiselle, jos nyt niin voi sanoa, niin jäi se oikea takapyörä. Eli siellä oli 3 milliä aurausta. Ja se vastasi, mitähän se nyt on, 0,3 jotakin astetta. Ja sai olla 0,24 vai 26, mitähän se oli. No kumminkin vähemmän, että se nyt oli ainut semmonen, mitä ei saatu säädettyä. Senkin saisi prikoilla kyllä säädettyä, mutta en tiedä jaksaanko säätää, pitää katsoa. Mutta sillä puolella on myös kamperia liikaa, kun vertaa niin tälle puolelle. Niin siellä on kamperia tosiaan myös jotain, no ei ihan puolta astetta, mutta jotain muistaakseni 0,3 astetta suurin piirtein enemmän. Että olisikohan se samasta syystä sieltä sitä auraustakin sitten liikaa. Että jos sen korjaisi sen kamperin, niin saisi samalla aurauksenkin korjattua. En tiedä. Hankala sanoa. Äkkiä sen testaisi. Mutta joo, eestä saatiin täysin suoraan, tai no tuo tarkkuus nyt on semmonen millimetri, eli 0,1 astetta nyt suurin piirtein. Eli se nyt on ihan tarpeeksi tarkka. Mutta joo, lähdetään tästä seuraavaksi vähän testiajolle, että meneekö tuo auto nyt suoraan ja onko ratti suorassa. Niin, ja unohdin tuossa sanoa, että kyllähän se painokin tietty vaikuttaa huomattavasti, että minkä verran tuolla auton kyvissä on painoa noihin kulmiin sitten. Eikä ne kulmat muuttuu painon mukana, eli jos täällä on vain 1 ihminen kyvissä ja 5 ihmistä kyvissä, niin se on ihan eri asia näiden säätöjen kannalta. Että semmoista, että sekin kannattaa pitää mielessä. Joo, hienostihan tää nyt pelittää.
Ratti on ihan pikkasen vasemmalle kallellaan, mutta se nyt ei haittaa mitään. Tosiaan mähän tän säädin viimeksi silloin väärin, koska mä en ajatellut, että se raideväli olisi muuttunut. Koska nythän siellä oli sentti lisää raideväliä, kuin mitä oli mun viime mittauksessa, niin mä miten vanhojen mittausten perusteella tän säädin vaan, niin sehän oli, tai siellä oli nyt aika paljonkin sitten haritusta ylimääräistä. Ja nyt nää on täysin suoras taas nää renkaat, tai ne on lähestulkoon suoras, niin menee kyllä erittäin nätisti. Joo, katsotaan nyt vielä kertaalleen tämä. Mitä tää nyt näytti? 85. 7. Ihan melkein. Tääkä vähän säätää. Nyt se on aikalla 75. Joo. Katsotaan nyt, miten nämä mitat täällä on. 18. No, tässä on joku vähän päälle 17. Joo, eli alle milliheittoa tällä puolella. Mites täällä? Minä ne narut suorasta täällä. 75. Täällä pitäisi olla 85. Joo. Katsotaanpa sitten. Yleensä ne jonkun verran hakee nuo. Täällä on 18 ja täälläkin on taas tuo noin 17. Eikä täällä on tullut nyt noin millin luokkaa. On tullut tänne niinku aurausta nyt. Vaikka ne oli täysin suoras, mihinkä mä nää säädin. Ja katan takaakin nää huvikseen nyt vielä. Vaikka eihän näitä ne muuttua mihinkään. 25. Ja täällä on 28. Elikkä vieläkin on liikaa aurausta. Samalla lailla. Ton pitäisi kyllä säätää jossain vaiheessa kun jaksaa. 29 ja joo. Aika hyvä. Joo, eli tuolla on ihan pieni auraus nyt, mutta ei tuo nyt ainakaan mua haittaa. Ja tuohan muuttuu, kun tuonne autoon tulee kuormaa. Eli kun auto painuu alaspäin, se muuttaa noita kulmia sitten samalla. Ja sehän justi on, tässä justi kun näitä säätää, niin se kaikista ärsyttävin homma. Eli jos sulla on kauhea paino kyvissä, niin tulla on kulmat mitä sattuu sitten jo. Että semmoista. Mut joo, saatiin kyllä tosi lähelle nuo ihan riittävän hyviksi. Ei sitä säädettyä. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!